Excel muistuttaa Wordia hyvin paljon, mutta paperin tilalla tässä on soluja. Excelissä voi olla useampi taulukko ja niitä lisätään näin. Ja poistetaan oikeaklikkauksella ja näin. Näyttöjä voi muutella. Tämä on normaali näkymä. Tämä on tulostusnäkymä. Ja tässä nähdään eri sivuvaihtoehdot. Kuva voi zoomata samalla tavalla kuten Wordissäkin. Tässä aloitusnauhossa ovat ne toiminnot, mitä tarvitaan, kun kaikkia soluja muotoillaan. Lisänauhan alla löytyy sellaista, mitä voi lisätä solujen lisäksi. Eli kun soluja muokataan, käytetään aloitusnauhaa, ja kun lisätään jotain muuta, mitä ei ole solua, niin käytetään tätä nauhaa. Sivun asettelu liittyy tulostamiseen. Kaavat taas ovat hyvin tärkeä osa Exceliä. Ja tästä löytyy paljon funktioita esimerkiksi rahoitukseen, tekstiin tai matemaattiseen laskutoimitukseen liittyvää. Tiedot taas liittyvät tähän listaus- ja datan käsittelyyn, eli miten voimme listata ja suodattaa ja määritellä suuresta datamäärästä eri tavoin. Tarkista muistuttaa Wordin tapaa, eli miten yhdessä voi lisätä kommentteja ja tarkastella sitä lopputulemaa. Ja näytän nauhan alla löytyy sellaista, mikä liittyy juuri tähän työpöytään.